Huomenta vaan kaikille. Olen Jussi Pihkala, niin kuin tuolta paperistakin näkyy. Ja Marken kanssa ollaan oltu vastuuhenkilöitä tässä projektissa varhaiskasvatuskoulu ja opetus lasten ja nuorten hyvinvoinnin tukena. Meillä oli laaja asiantuntijaryhmä tässä valmistelussa mukana ja huomaan, että täälläkin on muutamia valmistelijoita mukana. Kiitoksia vaan jälleen kerran siitä isosta työstä, mikä on jo tähän saakka puristettu. Kaikki se, mitä Marken kanssa nyt tässä lyhyesti esitellään, löydätte tämän jälkeen THL:n sivuilta, eikö niin? Niin, että tämän diaesityksen. Tämän diaesityksen ja sitten sen lopullisen suunnitelman STM:n sivuilta ihan tuotta pikaa. Aina virkamiehen pitää aina muotoilla tuota pikaa, kun aina on muuttuvia tekijöitä niin paljon, mutta eiköhän se tällä viikolla tule jo. En ole koskaan ollut tällaisessa salissa, että kuvat pitää katsoa tuolta ylhäältä edestä, mutta kun tässä todetaan, että koulu ja oppilaitos on lasten ja nuorten keskeisiä kehitysympäristöjä, ei mikään ihme. Laskin tuossa aamulla, että meillä on päivittäin 1 064 000 lasta tai nuorta varhaiskasvatuksesta toiselle asteelle siinä jatkumossa. Ja tämä Lapehan kattaa siis, tiedätte, lähdetään varhaiskasvatuksesta ja toisen asteen tutkintoon johtavan koulutuksen. 1 064 000, aika huikea määrä. No tässä me ollaan muotoiltu tavoitteeksi, että näitä ympäristöjä hyvinvoinnin näkökulmasta halutaan edelleen vahvistaa ja rakentaa kaikki suunnitelmallisesti ja tavoitteellisesti. Tämä hyvinvointikäsite on, tämä on nyt ääneen ajattelua tai sellaista omaa kokemustakin, niin tietysti koulumaailmassa sillä tavalla vähän, se on haasteellista varmaan, koska mä en tiedä kuinka paljon täällä on nyt koulutuksen toimijoita, mutta kun siellä mennään niiden koululakien, siellä tulee enemmän luettua niitä koululakeja ja ainakin perusopetuslakikin lähtee hyvin tiukasti opetuksesta. Jos ja kun luette sen, niin aina opetuspää mennään edellä. Ja sitten erikseen on rakennettu ihan hetki sitten niin oppilas-opiskelijahuoltolaki, joka tuo niitä palveluita, oli niitä ennenkin, mutta ne irrotettiin omakseen ja niin poispäin. Tämä on aina se haaste koulun näkökulmasta. Tässä kokonaisuudessa on oikeastaan 4 toimenpidettä ja tämä yhteisöllisyyden vahvistaminen ja kaikki siihen liittyvä on se, mitä tässä omalta osaltani esittelen ja Marke sitten syventää tätä yksilökohtaista opiskeluhuoltotyötä, sen toimintatapoja ja erikseen on vielä tämä 3. ja 4. eli nämä sähköisten palvelujen kehittäminen ja erilaiset osaamistarpeet ja tavallaan ammattilaisten koulutus, joka tässä siis 4. kohdassa nousee vielä omanaan. Ja varmasti valtakunnallisesti hoidettavaksi enemmänkin, eikä niin, että niitä rakennettaisiin nyt tähän maakuntien hankkeisiin, joita parasta aikaa ollaan työstämässä, tai haku on päällä, sanotaan näin päin. Okei, nyt tämä toimenpide 1, eli yhteisöllisen hyvinvointityön vahvistaminen ja sisältö- ja toimintatapojen kehittäminen. Minusta ykkösjuttu on kyllä tämä sitoutuminen ja miten se tapahtuu. Mä oon sitä paljon miettinyt ja on varmaan moni muukin, mutta joskus näköjään, niin sanotaan nyt näin päin, että sitoutuminen varmasti ratkaisee kaiken. Ja mä taisin jossain ottaa sen esimerkin, että liittyy kyllä koulukiusaamiseen ja niihin perusopetuslain pykäliin, eli 2010 perusopetuslain muutoksia tehtiin, niin siellä oli tiettyjä asioita tähän
sitoutumiseen ja puuttumiseenkin liittyen. Ja eduskunnassa, sivistysvaliokunnassa nimenomaan kysyttiin, että ainakin kaksi kansanedustajaa kysyi silloin, että miten opettaja uskaltaa puuttua. Että siitä tulee vaikeuksia. Tämä minusta avasi hyvin sitä ajattelua, jota aina silloin tällöin on, että millä asteella sitoudutaan. Toinen on kiva, kun otetaan nyt, mä takerun tähän kiusaamiseen jo, mutta kiva kouluohjelma. Eihän se voi toimia, jos siihen ei sitoudu koko organisaatio. Kun nyt on tullut pikkasen palautetta siitä, että se ei toimi. Eihän se voi toimia, jos se ei ole koko yhteisön asia. No joo, tässä on edelleenkin. Kyllä, tämä on nimenomaan tämä tavallaan pohjatiedon käyttäminen. Meillä on aika paljon olemassa ja saatavilla erilaista yhteisöön liittyvää, hyvinvointiin liittyvää tietoa, mutta ehkä sitä ei käytetä vielä riittävästi. Ja tässäkin todetaan kiusaamisen, väkivallan ja seksuaalisen häirinnän osalta, että esiintyvyys on tiedossa ja sitä seurataan säännöllisesti. Tämä liittyy varmasti siihen sitoutumiseen ja koko yhteisön toimintaan. Lasten ja nuorten tunne- ja vuorovaikutustaidot ovat vahvistuneet varmasti siellä kiusaamisen ehkäisyn taustallakin. Tunne- ja vuorovaikutustaitojen vahvistaminen. Siihen liittyen meillä on erilaisia ohjelmia, eikö olemassa. Tulee ensimmäisenä mieleen vaikka yhteispeli tai varmasti mielenterveysseuran materiaalit ja aineistot ja niin poispäin. Ja sitoutumista korostetaan edelleen. Ja sitten tämä lasten, nuorten ja vanhempien yhteistyö, kuuleminen ja mukaanotto kaikkeen. Käytettävien menetelmien pitäisi perustua ensisijaisesti tutkimusnäyttöön. Tämä on mielenkiintoinen kuvio. Viittasin siihen kivakouluun. Sehän on tutkimusperustainen. On osoitettu, että se toimii. Yhteispeli suhteen on sama juttu. Tutkimus osoittaa, että sillä voidaan vahvistaa tunne- ja vuorovaikutustaitoja. Opintokamu tulee pian toiselle asteelle. Siitä on netistä jo pikkasen. Eli psykososiaalisen toisen, okei, ei mennä siihen, se liittyy toisen asteen hyvinvointiin. Saattaa olla, että löytyy aina innovaatioita ihan yksittäisen vaikka koulun tasolta, että on voitu osoittaa, että joku toimintatapa puree ja se ei ole tutkimusperustainen. Niitäkin esimerkkejä näyttää olevan koko ajan. Okei, verkostoituminen on tietysti ihan selvä asia. Tasapuoliset mahdollisuudet osallistua kaikkien lasten ja nuorten osalta. Tämä varmasti meillä silloin valmistelussa lähti erityisen, sanotaan, että tukea tarvitsevien lasten ja nuorten näkökulmasta. Erityistarpeisiin tuolla näköjään viitataankin sitten, ei liity pelkästään erityisen tuen lapsiin ja nuoriin, vaan myöskin vaikka maahanmuuttajia ja niin poispäin. Vanhemmuuden tukeminen, vanhempien osallisuus, vertaistuki. Tästä keskusteltiin paljon, en osaa avata tätä sen enempää. Marke sitten avaa varmaan myöhemmin. Mutta opiskeluhuoltoryhmien yhdenmukaisempi toiminta on keskeinen tavoite. Ja siihen liittyvä suunnitelmallisuus ja jälleen kerran lasten ja nuorten osallisuus. Meillä oli nuorten kuulemistilaisuus muutamia viikkoja sitten tuolla STM:ssä ja
ja kyllä saimme palautetta siitä, että edelleenkin on paljon työtä tehtävänä, jotta lapsien ja nuorten ääni tulee kuulluksi. Mulle jäi erityisesti mieleen sieltä se palaute, että me ammattilaiset, opettajat, kuraattorit, psykologit, koululääkärit ja niin, terveydenhoitajat niin on tittelien takana ja erittäin vaikeasti lähestyttäviä. Se oli aika pysäyttävä kyllä. Edelleenkin nuoret haluaisivat löytää sen koulun talkkarin tai vastaava, jolle voi ilman kynnystä avautua. Mutta ammattilaisen suhteen se on vaativaa. Tämähän oli meille se palaute. Mä oon luullut, että tilanne olisi paljon parempi, kun mehän ollaan kaikki kai pitkälle koulutettuja ja osataan jumalattomasti, mutta ei osatakaan kohdata nuorta. No niin, tämä menee vähän jo maanantai-aamuna piikkiin, mutta tämä oli nuorten palaute joka tapauksessa. Okei, Marke jatkaa tästä. Kiitos. Joo, mä kerron sitten, että miten se projektisuunnitelma, toinen päätoimenpide, mitä se pitää sisällään, minkälaisia alatoimenpiteitä. Eli toinen päätoimenpide on tämmöinen, että syvennetään sen yksilökohtaisen opiskeluhuoltotyön sisältöä ja kehitetään toimintatapoja. Ja ensimmäinen alatoimenpide siellä on tällainen, että järjestetään ne opiskeluhuoltopalvelut, eli koulu- ja opiskeluterveydenhuolto, kuraattori- ja psykologitoiminta, niin lapsi- ja nuorisolähtöisenä kokonaisuutena. Ja jopa vähän niin kuin ideoitiin semmoista, että se opiskeluhuollon kokonaisuus voisi jatkossa tarjota lapsille ja nuorille tämmöisiä ihan peruspalveluja sekä somaattisessa että psyykkisen terveyden pulmissa. Ja nämä tavoitteet on tässä hyvin pienellä, mutta että niitä voitte sitten lueskella myöhemminkin. Ja siellä projektisuunnitelmassa, mikä siis todella tulee nyt tällä viikolla sinne STM-sivulle, niin siellä on sitten vielä erilliset tehtävät, maakunnalliset tehtävät ja kansalliset tehtävät jokaiselle näille alatoimenpiteelle. Mitkä niin kuin on katsottu, että olisi tärkeitä tehtäviä, että näihin tavoitteisiin päästään, mitä näissä eri toimenpiteiden kohdalla on lueteltu. Mutta tässä näiden opiskeluhuoltopalvelujen kehittämisessä niin todella pyritään siihen lapsi- ja nuorisolähtöisyyteen, niin kuin Jussikin äsken puhui, että nuorilta tuli vähän semmoista kylmää palautetta, ja en ehkä nyt ihan tässä allekirjoitan sen, että varmaan ei niin kuin paljon on kehitettävää, mutta varmaan se tilanne nyt ei kaikkinensa ole niin huono, että kaikkialla olisi aina vaikea lähestyä työntekijöitä, mutta on varmaan eroja. Ja vaikka se talkkari sitten voisi olla se tutun ihminen, niin tässä me ei nyt lähdetä projektissa kuitenkaan talkkareita lisäämään, vaikka sekin voisi olla tietysti yksi toimenpide, vaan yrittää kehittää näitä olemassa olevia palveluja sillä lailla, että ne tasavertaisemmin kohtaisi lapsia ja nuoria sillä lailla, kun he itse haluaa. Ja ettei olisi mitään leimautumisen pelkoa. Tietenkin palveluja pitää olla riittävästi saatavilla ja niiden pitää vastata siihen tarpeeseen, mitä lapsilla ja nuorilla ja perheilläkin on. Ja nämä palvelut, näiden tulisi tukea myös vanhempia ja vanhempien kasvatustehtävää entistä enemmän. Ja lapset, nuoret ja huoltajien ja vanhempien pitäisi tietenkin osallistua näiden palveluiden suunnitteluun, jos halutaan ne lapsi- ja nuorisolähtöisiksi. Ja on ajateltu niin, että kehittämisen suunta pitäisi olla se, että nämä palvelut näyttäytyisivät sellaisena kokonaisuutena, että ei olisi enää erikseen sitä terveydenhoitajan kioskia, johon sitten kuuluu vielä se koululääkärin kioski ehkä siihen jatkoksi, tai opiskeluterveydenhuollon, ja sitten on kuraattorin kioski ja sitten on psykologin kioski, ja se on niin kuin ehkä toimimaton. Nythän pyritään näihin palvelukokonaisuuksiin. Ja jotenkin se asiakaslähtöisyyskin toteutuu paremmin, jos heillä olisi ihan yhteinen supermarket siellä olemassa näiden kioskien sijaan. Ja se vaatii aika paljon semmoista kehittämistyötä, että nyt mennään aika semmoisia omia latuja vielä. Ja ihanne olisi tietenkin se, että nämä palvelut toimisivat niin yksin toistensa kanssa, että heillä olisi yhteinen näkemys niin kuin sen oppilaitoksen tilanteesta, mutta myös niin kuin lapsen tilanteesta, ja heti tehtäisiin monialaista yhteistyötä.
Ja on meillä joku tämmöinen haavekin vielä, että jos saataisiin joku yhteinen rekisterikin heille, kun nyt on vielä sekin, että jokaisella on omassa rekisterissä asiat, eikä yhtään tiedä, mitä toiset puuhailee tai voi niitä tietoja tai saa käyttöön, mutta se on aika monimutkaista. Sitten tämä laajan terveystarkastukseen liittyvä hyvinvointiarviota on ajateltu, että sitä voisi vielä kehittää sillä lailla, että siitä tulisi entistä monialaisempi. Ja muutenkin, että näitä laajoja terveystarkastuksia kehitettäisiin niin, että niissä oikeasti olisi joka ikisessä vanhempi mukana, joka toteutuukin nyt kyllä joissakin paikkakunnilla jo nykyiselläänkin. Sitten toinen alatavoite on se, että kehitetään opiskeluhuollon ja erityistason palvelujen sekä esiopetuksen, koulun ja oppilaitosten yhteistyökäytäntöitä vastaamaan niiden lasten ja nuorten ja perheiden tarpeisiin, jotka tarvitsevat vähän enemmän kuin muut. Tähän liittyy esimerkiksi tämmöinen koulukuntoisuus, opiskelukykykäsite ja ikään kuin sen kehittäminen, että miten sitä yhdessä monialaisesti arvioidaan, että kuka on koulukuntoinen ja opiskelukykyinen. Että sekin valitettavasti menee nykyään niin kuin vähän eri raiteilla, eri tasoilla ja kaikki ei aina tarvittavat tahot ole siinä mukana tai ei tule kaikkien näkemys kuulluksi. Sitten tietenkin usein tarvitaan tämmöisiä erityisiä opetusjärjestelyjä. Ja siinä on myös tärkeää se, että lasten ja nuorten oikeudet sen opetuksen saamiseen toteutuu. Ja sitten tässäkin se tiedon siirto joustavasti, sitä tulee kehittää, että miten tieto on kaikilla tarvitsijoilla oikeaan aikaan oikeassa paikassa. Ja edelleen semmoinen osallisuus tässä kehittämistyössä on tärkeää, että me saadaan ne asiakaslähtöisiksi tämä toiminta. Ja tavoitteeksi on myös asetettu semmoinen, että olisi tämmöinen valtakunnallinen perusopetuksen verkko-oppimismalli niille lapsille ja nuorille, joiden opiskelu koulussa ei onnistu täysiaikaisesti tai lainkaan. Ja sitten tietysti nämä erityisryhmät, maahanmuuttajat, vammaiset, lapset ja niin edespäin, niin heidän niin kuin palvelujensa ja oikeuksiensa näkökulmasta tarvitaan paljon kehittämistyötä. Sitten kolmas alatoimenpide tässä on semmoinen, että varmistetaan yksilökohtaisen opiskeluhuollon lainmukaiset toimintatavat, joka voi tuntua hassulta toimenpiteitä, että toimitaan lainmukaisesti. Mutta me kaikki, jotka siellä opiskeluhuollon kentällä pyöritään, niin varmaan tiedetään, että on paljon haasteita. Että meillä on hyvä oppilas- ja opiskelijahuoltolaki, mutta että sen jalkautuminen ei ole niin kuin vielä ihan täysin onnistunut kaikkialle. Että paikkakunnat on hyvin erilaisessa tilanteessa tämän suhteen ja on ehkä jonkinlaista epätietoisuutta myös siitä, että mitkä olisivat oikeat tavat toimia. Ja sitä yritetään nyt tässä tämänkin projektin myötä sitten viedä eteenpäin. Sitten on tavoitteena, että mallinnetaan esiopetuksen opiskeluhuolto. Esiopetushan on oppilas- ja opiskelijahuoltolain piirissä, mutta se on monella lailla erilainen toimintaympäristö kuin koulut ja oppilaitokset, ja sinne tarvitaan ihan omia työtapoja. Tästäkin meillä on hyviä kuntaesimerkkejä, missä on tehty jo pitkälle menevää kehittämistyötä, mutta tavoitteena on nyt se, että saataisiin myös sellainen valtakunnallinen malli, että totta kai alueet, maakunnat nyt kehittää tätä, ja sitten kerätään valtakunnalliseen malliin ne helmet ja ideat, mitä sieltä aikaiseksi saadaan, ja luodaan sellainen valtakunnallinen malli. Sitten on tavoitteena kehittää ja mallintaa varhaiskasvatukseen, esiopetukseen, koulun ja oppilaitokseen sopivia varhaisen tuen ja hoidon käytänteitä. Tavoitteenahan on se, että se apu ja tuki viedään sinne kouluihin, oppilaitoksiin, varhaiskasvatukseen, eikä niin, että ne lapset pongailevat hakemassa sitä apua eri paikoissa. Ja tämä vaatii paljon kehittämistyötä. Ja kun tämä vaatii monialaista työtä oppilaitoksen ulkopuolelle, niin on tosi tärkeää, että kaikki tietää omat tehtävänsä ja roolinsa. Siksi täytyy sopia ja mallintaa niitä asioita. Ja että nämä tuen muodot ovat vaikuttavia. Ja sitten vielä se, että tämä monialainen työ tapahtuisi tietosuojakäytänteiden mukaisesti. Ja tämä on nyt se toimenpide, missä kehitetään erityisesti sitä yhteistyötä sinne perhekeskukseen, mikä
nyt tänään on iltapäivän pajassakin aiheena, mutta myös niihin erityispalveluihin, lastensuojeluun sekä tähän nykyiseen erikoissairaanhoitoon. Ja myös se, että miten vanhemmille sit järjestetään tukea. Sekin on tärkeä kysymys. Kiitoksia.